Moikka kaikki, mä oon Juuso Adventures-vlogista ja tänään tultiin viettämään juhannusta Nuuksion Vääräjärvelle. Vähän katsomaan pitkän matkan avovesiuintiin. Seuraavaksi solahdetaan tonne kesäkuisen raikkaaseen suomalaiseen järviveteen. Lähdetään kokeilemaan vähän kroolia avovedessä. Tää on mulle toinen kerta, tytille ensimmäinen märkäpukujen kanssa. Ja tätä kuulemma pitäisi tahkolla 1,5 kuukauden päästä pystyä tekemään semmonen 1,8 kilometriä tosta noin vaan hupsista, joten harjoittelemaankin joutuu. Tämän päivän uintitreenit oli siinä. Saatiin uitua tytin kellon mukaan tonni, mun kellon mukaan 3 tonnia. Totuus on, että kukaan ei oikeasti tiedä, mutta 3 varttia siinä meni. Oppitunnit, mitä jäi mieleen. Ensimmäinen, suunnistaminen on tosi vaikeeta. Tuolla altaan pohjassa ei ole semmosia kivoja valkoisia viivoja, mitä seurailla. Niin yhtäkkiä on 4 vedon jälkeen kääntynyt 10 astetta vasempaa, jos ei pidä kirjaa siitä, että mihin tässä ollaan menossa. Toinen oppitunti, märkäpuku aika kiva, ei tuu kylmä, kelluttaa tosi kivasti. Mullakin uintiasento on puolet parempi, kun mulla on märkäpuku päällä ja se tuntuu siinä kun kroolaa, että pääsee vähän eteenkin päin ilman, että syke on 140. Kolmas oppitunti on, että 1800 metriä on aika pitkä matka. Voi olla, että tahkolla tulee ehkä siinä vähän rajat vastaan, mutta ei se mitään, mennään sinne kokeilemaan. Tässä on vielä kuitenkin 1,5 kuukautta aikaa treenata. Eikä, että siinä me lyödään leiri pystyy ja nuotiot tulille ja paistellaan vähän kasleria ja jatketaan huomenna sitten treenaamisia. Kiitos kun katsoit meidän videon, jos tykkäsit siitä paina peukku ylös, jos et tykännyt paina peukku alas, normaalit kuviot. Tilaa meidän kanava, se on aivan mahtavaa meidän kannalta, jos niin teet. Sen lisäksi, et itse enää ikinä missaa meidän sisältöjä, meillä on paljon sisältöjä. Meillä on tuotearvosteluja löytyy täältä, fiilistelyjä, reissuvideoita löytyy tuosta. Meidän Adventures-blogi löytyy täältä minun oikealtani, teidän vasemmalta, tuolta noin. Sen lisäksi, seuraa meitä sosiaalisissa kanavissa, Se on Facebookissa, se on www.facebook.com/A1Adventures, niin kuin Adventures, mutta se huutomerkki onkin 1. Tadaa! Instagramissa se on aalto-adventures. Seuraa meitä siellä, lähetä meille kommentteja, pusuja, risuja, ruusuja, videotoivomuksia. Ja mitä lähetätkään, tee se sosiaalisen median kanavissa tai täällä YouTubessa. Ei kai sitten siinä muuta kuin, että muistakaa nauttia elämästä itsestänne, toisistanne. Maailma on kaunis paikka olla ja harrastaa ja nähdään ensi videossa. Moi moi!